Hei, mä olen Susanne ja mä kerron teille nyt Avustajakeskuksen vapaaehtoistoiminnasta. Mitä vapaaehtoistoiminta on? Vapaaehtoistoiminta on kaikille avointa, yksittäisten ihmisten tai yhteisöjen hyväksi tehtävää toimintaa. Vapaaehtoisena toimit tavallisen ihmisen tiedoin ja taidoin. Miten vapaaehtoistoiminnassa toimitaan? Vapaaehtoistoiminnassa kunnioitetaan moninaisuutta. Voit siis tulla mukaan sellaisena kuin olet. Ja asiakas kohdataan aina tasa-arvoisesti. Vapaaehtoistoiminnan on tarkoitus tuottaa hyvää mieltä kaikille toiminnan osapuolille. Suomen kielen taso B1.1 riittää meidän vapaaehtoistoiminnassa. Se tarkoittaa sitä, että osaat tavallisia suomen kielen sanoja ja kykenet keskustelemaan asiakkaiden kanssa niin, että ymmärrätte toinen toisianne. Millaista vapaaehtoistoiminta on? Vapaaehtoistoiminnan asiakkaat ovat erilaisia ja eri-ikäisiä. Avustajakeskus välittää vapaaehtoisia avustajia henkilöille, joilla on liikunta-, näkö- ja/tai kehitysvamma sekä ihmisille, joilla on muistisairaus tai muistin alenemaa. Vapaaehtoistoiminnasta ei makseta palkkaa. Asiakas maksaa kuitenkin vapaaehtoiselle 7 € kulukorvauksen jokaisesta käynnistä. Kulukorvaus on maksu, joka kattaa vapaaehtoisen omia matkakuluja. Millaisia tehtäviä vapaaehtoistoiminnassa on? Avustajakeskuksella on monenlaista vapaaehtoistoimintaa. Voit valita itse aina ne tehtävät, joita vapaaehtoisena haluat tehdä. Voit olla tukena liikkumisessa, voitte mennä yhdessä ulkoilemaan, voitte katsoa asiakkaan kanssa valokuvia, pelata peliä tai lukea lehtiä. Voit auttaa asiakasta kaupassa tai erilaisilla asiointikäynneillä. Voitte kulkea yhdessä lääkäriin tai kampaajalle. Tai voitte mennä yhdessä esimerkiksi johonkin harrastukseen tai tapahtumaan, jonka jälkeen saatat asiakkaan takaisin omaan kotiin. Mitä vapaaehtoistoiminta antaa? Vapaaehtoistoiminta luo merkityksellistä tekemistä ja sisältöä arkeen. Vapaaehtoisena päätät itse, kuinka paljon aikaa siihen käytät. Aikaa voi käyttää paljon tai vähän. Voit tehdä vapaaehtoistoimintaa kerran viikossa tai vain esimerkiksi kerran vuodessa. Vapaaehtoisena saat uusia kokemuksia, koet iloa ja opit uusia taitoja. Vapaaehtoistoiminnasta saat hyvän mielen ja kivan harrastuksen. Vapaaehtoistoiminnassa koetaan myös yhdessäoloa ja voit halutessasi olla osa suurta yhteisöämme. Hei, jos nyt kiinnostuit toiminnastamme, niin meihin on helppo ottaa yhteyttä. Sivun alaosasta löydät palvelunumeromme, johon voit soittaa tai voit ilmoittautua mukaan QR-koodin kautta. Myös kotisivuiltamme löydät linkin, jonka kautta voit ilmoittautua mukaan. Meidät löytää myös sosiaalisesta mediasta, eli ainakin Facebookista ja Instagramista, ja YouTubessa on paljon kivoja videoita meidän toiminnasta. Tule ihmeessä mukaan, ja se olisi tosi kivaa, että juuri sinä ottaisit meihin yhteyttä. Toivottavasti kuullaan ja nähdään. Moikka!